Nyt olisi aika tehdä tästäkin videota. Tai tähän piti tehdä viime vuonna jo, mutta se vähän jäi, kun oli teknisiä ongelmia sytytyksen kanssa. Ja nyt ne on saatu vihdoin ja viimein fiksattua. Voi, jepeke. Joo, tuolta perällä oli. Niin mä kuvaan tässä videota. Joo. Niin tosiaan, niin tämmönen pelihän tää on CPI Formula. Niin tännehän tuli se 70 sylinterisarja justiin, mistä mä tein sen video joskus ajat sitten. Ja täällä on tämmönen Yasunin C16 tehoputkia, missä on vähän normaalia pisempi äänenvaimen. Ja tänne on Puola on vaihtu tommoseen tuuninkin malliin. En tiedä hyötyykö sitä mitään. Sähköthän tässä muuten on vakiot, mutta mä seitän kohta on sielläkin vähän muutosta, mutta tosiaan sähköjen kanssa tässä mulla oli ongelmia. Sytys oli liian myöhäisellä ja mä kokeilin tähän. Siellä näkyykin pari eri CD-itä, mitä mä oon kokeillut. Mutta ei toiminut millään. Ja sitten mä ostin säädettävän CDin, mikä näkyy tuolla. Ja tää näkyy tuo säätönamiska, mistä pystyy säätämään. Niin tälläkään ei toiminut aluksi. Mutta tosiaan mä käänsin staattoria 10 astetta vastapäivää, eli se on tuolla se staattori. Tuossa on vauhtipyörä sun muuta, niin staattori on se alla, niin mä käänsin sitä vaan näin 10 astetta. Sekä näin vaan 10 astetta. Eli se sytytysennakko eli 10 astetta aikaisemmalle. No, mutta sekään ei vielä riittänyt tälle nykyiselle 70 cc kokoonpanolle, niin tähän nykyään on 76-joinen, niin oli vieläkin sytytysennakko niin pielessä, että mun piti täältä laittaa lisää ennakkoa tällä vielä. Ja nyt mulla on tämä säätty niin, että tässä on niin paljon ennakkoa kuin vaan saa. Sitten mä tuolta säädin sen 10% ennakkoa, niin tässä on ihan järjettömästi nyt ennakkoa, mutta sytytysennakkoa, mutta toimii kyllä ihan nätisti. Siinä on Stake 6 tuo imukitti ja Stake 6 PVK RT-kaasari löytyy 21 millinen. Tuo vastasi muistaakseni 2.4 normikaasaria. Tuo on niinku aika iso. Täällä tosiaan on se alumiinisylinteri, on tuolla se sylinterisarja, se mistä mä teinkin aikaisemmin videoja, se oli joku halpis malli. Mutta tämmönen värkki ja variaattorihan tässä on kohtuu vakio, että siinä nyt on vähän muutoksia, mutta mä oon huomannut, että eipä siinä oikein hyödytä tehdä mitään. Mä oon tehnyt sen tuo etuvariaattorista sen modausvideon, niin se riittää jo ihan älyttömän pitkälle se homma. Että ei tosiaan tarvitse mitään se ihmeempää. Täältähän löytyy suuttimia ja Puolaa ja CDI ja täällä on toinen CDI ja tulppia ja kaiken näköistä. Niin mitä kaikkea tässä nyt voi tarvita tässä touhussa. Juu, tosiaan tällainen tää on. Niin mä voisin kohta kuvata vähän ajopätkää tossa. Jos mä saan jonkun nyt vähän kuvaamaan. Niin. Ja tosiaan tämmönen peli. Tää on kohtuu ärhäkkä jo. Ei tän ihan säädöis vielä oo, mutta
Nyt sen verran, että keula nousee kaasulla vaan ilmaan.